Ilta. Tämä meidän yllätysvideossa on nyt yllätysvieras, jos minä mitenkään saan tuon videolle. Minulle on tänne tullut asumaan pieni asukki minun kanssa. Että sen nimi on Sade. Ja Säde makailee siellä. Säde. Pysymään tässä jotenkin. Tää ei tarvitsisi hirveästi. Että semmoista, tämmönen yllätys. Ei tarvi yksi elellä. Sätten kanssa me tehdään tästä lähtien videota. Sen minkä se kameralla pysyy. Ja tälle, että eipä nyt oikeastaan muuta osaa tähän sanoa. Itse on aika innossa, niin itse vasta heräsin, kävin nukkumassa pienet paikkerit ja Kisu on tutkinut mökki tässä ympärissä ja vieläkö tasallaan tää kamera. No nyt se on patteralla tasalla. Liian. No niin. Niin on tutkinut tuossa mökkiä. On löytänyt laatikot ja voi hyvä luoja, mikä ruoka haluaa olla pienellä otuksella, että eläinsuojelu. Mikähän se nyt on loppunimeltään eläinhoitola, vai mikä se on eläinsuojelu, eläinhoitola. No joka tapauksessa semmoista paikasta kävin hakemassa hylätty kissa, että piikille viikon sisään, jos ei olisi kukka huolinut. Että maksoin rahaa myöskin siitä, että sain hänet ulos sieltä. Että 37,60 köhän se teki kahden yön tuo siellä oleminen, että oikea omistaja on minun yksi vanha kaveri, mutta hän ei pysty pitämään ollenkaan nyt, että elämässä on semmoinen vaihe menossa, että niin hänen suostumuksellaan sitten sain hakkeen nyt ihan heti pois, niin ei tarvinnut odotella sitä. Siinä on muuten se varoaika, se onko se nyt 5 päivää, 6 päivää, vai onko se peräti viikko. Se varoaika siinä, että pitää ensin löytää oikea omistaja. Niin hän on nyt täällä. Siinä nukkuu sohvan reunan päällä, niin kuin näette, niin tuo sohvatyynyn päällä. Että erittäin seurallinen kissa, heti tottuu tähän paikkaan, eikä olisiko sen 15 minuuttia hiukkosen aristellut ja sen jälkeen on niin ollut tosi seurallinen. Hirveän näläkäinen on ollut, että hirveästi on syönyt. 2 pussia evästä jo annoin ja on syönyt molemmat jo. Itse asiassa ei ole syönyt toista vielä kokoon, lähellekään kokoon, mutta kuitenkin oli se ensimmäisen hotki kuin hullu. Tää oli nälissä. Raksuja ja vettä on tietysti. Ja laatikollakin vein sen sinne, mutta se ei malttanut olla yhtään siellä, että se heti lähti pois, vaan se tuossa
tosiaan nokostelin tunnin tuossa, niin sinä aikana kävin laatikolla, kuulin sitten hirveä rohina, niin senkin löysi jo tuossa, että ei se kummosempaa. Näyttäisin. Olisin varmaan paljon iloisempi, mutta tosiaan heräsin vasta ja lupasin tämän päivän puolella teille tämän videon tehdä, niin ja kello on 12:30, niin teen tämän nyt ja varmasti tulette näkemään lisää materiaali sikäli kun tässä videota tehdään, että mulla tässä varmaan huomenna niin muuttuu järjestys aika radikaalisti tässä mökissä, luultavasti todella paljon muuttuu järjestys ja tulee varmaan uusia verhoja ja sen semmoista, että ja hirveä siivousremakkahan se on kanssa, että näkö huomenna sitten, että minkälaiseksi tämä alkaa suuntautumaan tämä homma, että vaikutan tosi tylsintyneeltä elämäni, mutta en oikeasti ole, että mä oon just herännyt ja katon kelloa, että nyt pitää tehdä video, on luvattu tälleen. Mutta huomenna tosissani on ihan hillitön siivoaminen ja sen jälkeen tai ensin siivoon muutamat kohdat ja katon sen jälkeen, että kun nämä järjestykset ja muut on muutettu, niin katon sitten, että mitenkä tämä menee, että mitä me heitän pois ja niin edelleen, että saattaa lähteä koko sohva pois, että mulle varmaan voisi tulla pari nojatuolit tai sitten joku kahden istuttava tai kolmenkin istuttava sohva, joka ei olisi noin hitoon leveä kuin tuo on, että nuo pelkät käsinojat on tyyliin niin kuin jotta 28 senttiä, 30 senttiä, että on hirveän leveä, älyttömästi hyvempi tilaa tuossa. Tässähän joku semmonen, että se olisi hyvä maata, kun käypi kuten niissä serkkuja sen semmoista kylässä ja jääpi aina yökyllään, niin usein lähde helpompi makkoilla sitten. Tuo on tosi huono makkoilla sitä paitsi tuo sohva, kun se on semmonen löhösohva ennemminkin semmonen, missä voi istua sille hyvin ja muuten se on keskeltä tosi huono istu, kun on kaksi erillistä noita sohvatyynyjä. Niin siinä keskellä on automaattisesti semmoinen, kun se on kangassohva, niin semmoinen aukko, että se ei yhtään ole niin kuin jämäkkä, vaan se on semmoinen, se on ne yhdessä, mutta siinä on huono istua siinä keskellä. Se on vaan huono. Kärriä jonnekin polttamaan se. Tai sitten auton pärrejä kylille. Istumman kyytti humalas päässä tai ottaa vastaan. Ja ottaa hyviä ideoita tuon sohvan kanssa nyt oikeasti. Pois se pitää sua. Torstaina vasta saa viettyä tavaraa tuonne jätteenkäsittelylaitokselle. Täällä on nykyään semmonen, että ei ole mitään, minne voisi itse käydä heittämässä. Tai periaatteessa sinne saisi viettyä siihen portin viereen. Sinne on ihmiset kyllä vienyt siihen portin viereenkin tavaraa silloin, kun se ei ole auki ollut. Ei taida olla niin tarkka, tai ei sitä ole ikinä missä lähissä ollut mitään juttua, eikä ottanut kellekään koskaan mitään tulla, vaikka kamerat siellä on ja kaikki. Minusta on niin idioottimasta, että minkä takia ei voi niin kuin oikeasti romuja viiä jonnekin. Tuossa kylillä on kyllä serjäte tuommoinen koppi, mutta sekään ei ole niin kuin auki kuin vain
eikä sekään ole niin oikeastaan ollenkaan auki, että se siihen ulkopuolelle jätetään romu pitää sinne viiä. Sekin on minusta niin ihan vitun tyhmä. Että miksi täällä ei voi olla avona se, minne saisi käydä viemään, ei kun siitä pitää maksaa nykypäivänä. Ennen oli kaatopaikka, minne saa viiä päivällä. Ajoit vaan ja näytit ja tietysti joka asia eri paikka, akut, jäteöljy, tuommoiset. Tietysti sillä 20, minkä se maksaa, se on aina torstaisin auki koko päivän, niin sillä saa sitten taas viedä niin kuin periaatteessa ihan miten paljon vaan sitä tavaraa, että niin kuin yhden kuorman aina, että sitä varten olisi hyvä olla iso kärri. On meillä tietysti peruskärri, jossa on aika iso lauvoista tehty semmoinen kehikko, että sillä saa viettyä aika paljon. Ja farmariauto, niin penkit kautta, niin sinnehän sopii kanssa vaikka kuinka paljon. Toisaalta olisi ihan senkin kuntoinen sohva, että pystyisi vaikka myymään pois. Että tai antamaan jollekin, jos joku hakee. Tietysti voisi laittaa ilmoitukset, että jos joku hakee sen pois, niin sit se olisi niin kuin paljon parempi. Eipä sen kummosempia. Katti ottaa lepiä edelleen samassa kohdassa ja huomenna pitää käydä, nyt saa semmoisen kaverilta semmoisen apupakkauksen, että kun näin äkkiä tuli tämä hakeminen, niin ei mulla ole ollut oikeastaan mitään muuta kuin hiekkalaatikoksi soveltuva laatikko, että mulla ei ole mitään lapioita, ei mitään lapioja, ruokaa ja raksuja ja hiekkaa ja sen semmoista, että tälle kaverille. Ja huomenna olisi kanssa punttipäivä. Tänään on ollut hirveän kipeät rintalihakset. Koko ajan on saanut venytellä ja silti on aivan älyttömän herkässä kunnossa eilisen treenin jälkeen. Mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa. Ja työntekijä se kiittää sen siitä, tietää, että oot oikeasti tehnyt jotta. Että jos ei koske oikeasti jonkun 10 kilsan lenkin jälkeen jalkoloihin, niin minä sanon, että lisää, lisää, ei riitä. Jos ei heti vaikka koskekaan, niin kuin ei yleensä koskekaan heti, niin seuraavana päivänä koskaan. Että niin kuin mekin veen itteni ihan niin kuin overdrive, että ihan täysillä veettää se mitä veettään. Että saadaan mahdollisimman niin kuin hyvät tulokset ja niin edespäin, että mutta eipä mulla muuta tässä, että me ollaan nyt täällä kaveria tälle, että tulepas tänne nyt hetki sinne. Elä ruppe repimmä heti. No niin, ihan rauhassa. Oot kamerassa. Tämä on säde. Ja siihen lösähti sitten. Eikä huvita. Tämä on säde. Kur, kur, kur. Hirmunen hurina käy. Sätten kanssa me tehdään vielä paljon videoita. Rupes siihen nukkumaan. Nuinikkaasti. Siinä. Säde. Myös sätten kanssa toivotetaan hyvät illanjatkot ja siunausta ja seuraava video odotellessa. Mau. Mau. Sano mau. Älä sano mau. No, kyllä pitää muhia tuossa sinne sitten. Eikö?
siihen istumaan sitten. No nyt oot kyllä nätisti kamerassa. Niin oot. Mitä? No, mutta eipä mulla sen enempää. Video loppu periaatteessa jo, mutta... Niin. Eikö ole söpö otus? Vähän tarvi minunkaan yksin täällä istu. Sen mitä viikosta 80% näiden seinien välissä istun, niin onpahan kaveri. Heippa. Sano heippa. Sano heippa. Eikö kiinnosta? No, mut morjens.